Hei ystävät, tänään puhutaan siitä, miten voit tehdä rahaa verkossa Suomessa vuonna 2025. Online-työskentely on yleistynyt hurjasti viime vuosina, ja se tarjoaa upeita mahdollisuuksia kenelle tahansa, jolla on internetyhteys ja hieman motivaatiota. Vet här jag är student, a parent, är just somevan looking for a side hustle. Tässä videossa näytän sinulle helpot ja tehokkaat tavat aloittaa. Ensimmäinen tapa tehdä rahaa on freelancing. Suomessa on monia alustoja, kuten Upwork ja Fiverr, joissa voit tarjota palveluita kuten kirjoittamista, kääntämistä tai graafista suunnittelua. If you have a skill, voisit olla jo askeleen lähempänä rahantekoa. Esimerkiksi suomalaisten ja englanninkielisten tekstien kääntäminen on erittäin kysyttyä. Toinen suosittu tapa on aloittaa verkkokauppa. Vuonna 2025 platforms like Shopify tekevät myymisen helpoksi myös Suomessa. Voit myydä käsitöitä, digitaalisia tuotteita tai jopa dropshipping-tuotteita. Ja älä unohda markkinoida somekanavissa, kuten Instagram ja TikTok voivat tuoda asiakkaat suoraan sinulle. Sitten on sisältöjen luominen, kuten YouTube tai bloggaaminen. Suomessa on kasvava kysyntä paikalliselle sisällölle, ja jos voit tarjota hyödyllistä tai viihdyttävää materiaalia, voit ansaita rahaa mainosten ja sponsoreiden avulla. Muista olla johdonmukainen ja tarjota arvoa yleisöllesi. Viimeinen, mutta ei vähäisin vinkki, online-opetus. Jos hallitset esimerkiksi kielen, ohjelmoinnin tai vaikka ruoanlaiton, voit myydä kursseja tai tarjota yksityistunteja. Siinä oli nopea katsaus. Tärkeintä on aloittaa pienestä ja keskittyä siihen, mikä tuntuu sinulle luontevalta. Kiitos, että katsoit. Muista tykätä ja tilata, jos haluat lisää vinkkejä ja inspiraatiota. Nähdään seuraavassa videossa. Onnea matkaan!